aktiivi urassa, jatku oikein 6, älä. 10 oikein 2, älä, kivi jatkuu vasen 9. Oikee 1, älä! Jatkuu sen 1, heti oikee 7, pirun pitkä pidä! Heti vasen 1, pitkä! 60, nyt vasen 5, pirun pitkä! Kuumasen 2. Heti oikee 3 liukas pidä. 20 oikee 1 yli nypyn. 20 varomasen 2. Heti oikee 1 yli nypyn jarru. Heti nyppymasen 2 kirraa 7. Älä tukki pitkä liukas. Oikee 5, tosi liukas, kirraa yli nypy, pitkä pidä. 10, vasen 1, 30. Vasen 1, jatkuu oikeen 4. Heti vasen 2, pysy ulkona, kivi kirraa 3. 30, vasen 5. 20, portti, oikee 4. Heti vasen 1, 20, portti, vasen 3, miinus. Heti varo, oikee 4, älä penkka aukee yli nypyn. Heti vasen 7, kirraa pitkä. 20, varo. Oikee 2, kirraa nyppy, oikee 6, hämää pitkä. 30, oikee 2, pirun pitkä aukee. Jatkuu vasen 1, 40, vasen 2 yli nypyn, 30, vasen 4. Jatkuu oikee 2, älä. Heti nyppy, vasen 3, älä kivi kirraa, pidä. 30 läpi portin, oikee 3, aukee, älä. Jatkuu vasen 1 yli nypyn. 40, varo, oikee 2 yli pitkä, nyppy 20, jarru. Vasen 6, kirraa, pitkä. Jatkuu, oikee 3, pirun pitkä aukee, älä. 20, oikee 2, eli nypyn kivi urassa, 30. Nyppy oikee laita, jatkuu vasen 3, miinus. Heti varo, oikee 2, eli nypyn jarru, 10 läpi portin, oikee 5. Heti vasen 5, älä. Heti oikee 2, 20. Oikee 2, miinus. 80, vasen 4. 30 suppu, jarru, varo! Risteys oikee 7, pysy ulkona läpi ahtaan portin. 20 suppu, vasen 5. Jatku oikee 20, oikee 6, älä kivi soraa. Heti nyt oikee 1, 30, risteys vasen 5, yli nyppy soraa. 20, nyppy vasen 2, yli nypyn. 30, vasen 2, aukee läpi portin jarru, 10, vasen 4, soraa, pitkä, aukee yli nypyn. 10, vasen 2, eli heti oikee 2, miinus, pitkä. 120 yli nypyn, oikee 4, älä penkka. Jatkuu vasen 2, pirun pitkä yli nypyn. Jatkuu vasen 2, pirun pitkä yli nypyn, jatkuu oikee 3, älä pidä. 50, vasen 6. 10. Nyppy, vasen 1 yli nypyn. 30, oikee 5, ahdas pitkä, kirraa yli nypyn, älä. 20, vasen 3. Jatku oikee 4, älä. Kirraa 5 yli nypyn, pitkä, älä. Heti vasen 6. 2, pidä. Heti pirun pitkä nyppy.
vasen 2L yli nypyn, älä, 100. Vasen 2 yli nypyn, 20 liukas, jarru, varo. Vasen 1 yli nypyn, liukas, heti nyppy oikeen 4. Nyppy oikeen 4, 30 sumppu, liukas, jarru, oikeen 7. Sekunnin edet, 20 yli nypyn, nyppy vasen 7, pidä soraa. Heti oikeen 7, älä lopussa. Jatkuu vasen 7. Jatkuu oikee 3, aukee. 30. Nyppy oikee 3, älä penkka, pitkä. Heti vasen 4, 10. Oikee 3, älä penkka, pidä pirun pitkä. Jatkuu vasen 5, kirraa pitkä. Heti oikee 6, älä penkka, liukas pitkä. 30. Oikee 2, miinus yli nypyn, älä penkka, 10. Nyppy oikee 3, miinus kamperi pitkä. 10 sumppu, nyppy vasen 5, liukas. 20, varo, oikee 2, heti nesterpasen 9, pehmeä. 30 sumppu, nyppy oikee 3, älä. Heti vasen 5, älä penkka aukee. 20, vasen 2, eli 2 nypyn pirun pitkä. 30, vasen 1, jatkuu vasen 2, eli nypyn 40, jarru. Nyppy oikee 5, sumppu. Vasen 2, eli nypyn 40, jarru. Nyppy oikee 5, sumppu. 10, vasen 2, kirraa, älä penkka pitkä, yli nypyn. Heti oikee 3, pikku sumppu. 40, oikee 4, miinus yli nypyn. Heti vasen 1. 80, oikee 1 yli nypyn. 20, vasen 2, älä penkka. 160, vasen 3, ehkä liukas. Aukee. Jatkuu, pitkä nyppy, oikee laita. 10 yli nypyn, vasen 3, miinus. Heti vasen 4, pidä yli nypyn, pitkä. 40, varo, oikee 7, yli ahtaan sillan, liukas. Heti oikee 3. Heti vasen 1 pitkä, heti oikee 4, älä. Nyppy 2 perässä. Jatkuu, nyppy vasen 2 pitkä. Jatkuu, nyppy vasen 1. 10 vasen 1 pirun pitkä yli nyppyn. Heti oikee 2 yli nyppyn, älä. 20. Oikee 2 miinus yli nyppyn, ehkä liukas. 30. Nyppy vasen 2 yli nyppyn. 10 jarru vasen 4, aukee. Heti oikeen 2. 150, nyppy keskeltä. 20 oikeen 2, 20 jarru. Vasen 5, pirun pitkä kirraa. Siitä vasen 5, pirun pitkä kirraa. 20. Oikeen 1, yli pikku nypyn. 20 vasen 1, heti oikeen 4, älä penkka yli nypyn. Heti vasen 3, pitkä kirraa 4, miinus, älä. Jatkuu oikeen 7. Heti risteys vasen 8 aukee, älä kivi. 10 vasen 1. Jatkuu oikeen 5, älä penkka pitkä aukee. Jatkuu oikeen 2. Heti vasen 1. 100. Oikeen 1 yli nypyn. 30 oikeen 5, älä penkka. Heti vasen 5 aukee vähän yli pitkä, älä. 20. Oikee 1 pitkä. Heti vasen 2 pidä, jatkuu oikee 4. 30. Oikee 4. Jatkuu vasen 5. Heti oikee 6. Heti vasen 2. Jatkuu oikee 2, miinus. Jatkuu jarru oikee 6, yli nypyn hämää tarkka. Jatkuu sumppu. Nyppy vasen 5, pitkä kirraa risteet vasen 7, äkkiä. Heti oikee 1. 20, vasen 1, 30. Vasen 1 yli nypyn, heti oikee 6, älä.
heti risteyspä sen 5, älä penkka. Teet 3 perä. 20! Nyppy! Oikee 6! Kirraa, kirraa! Heti vasen 3, kirraa 4, yli pitkä 2 osaa, älä penkka! Jatku oikee 1! Heti varon vasen 3, pitkä! Heti oikee 7, liukas! Heti vasen 3, pitkä liukas! Heti oikee 5, älä liukas! Heti vasen 2, heti oikee 4, kirraa vähän! 10, vasen 5, pimennossa! 20, oikee 3, älä kivi suppu! 30, vasen 1! Heti nyppy oikee 1, pitkä oli nypyn! Heti vasen 3, oli nypyn, älä penkka liukas! Jatkuu nyppy keskeltä! 80! Vasen 1, 50, jarru nyppy oikee 5, vähän liukas! Heti vasen 5, yli nypyn! 80, oikee 1, yli nypyn, pitkä jarru! Heti vasen 5, älä pidä! 60, vasen 2, yli nypyn! Jatkuu vasen 1, jatkuu oikee 4, ehkä kiviä läpi portin! 10, oikee 4, miinus, yli nypyn! 30, vasen 1, kirraa 2, yli nypyn, pitkä! 120, vasen 5, älä pidä! 10, portti! Oikee 4, heti vasen 4, älä! 10, vasen 1, heti nyppy oikee 1! 20, vasen 1, yli nypyn! 30, jarru, portit! Risteys oikee 7! Heti vasen 1 yli nypyn pitkä. 10 oikee 1 läpi portin kirraa. 2 yli nypyn pitkä. 20 oikee 1. 20 vasen 2 yli nypyn. 50 vasen 3. Aukee yli nypyn. 50 liukasta. Vasen 3. Älä liukas. Piru pitkä aukee yli nypyn. Heti oikee 2 yli nypyn. Älä. Jatkuu pikku nyppy keskeltä. 210, oikee 5, kirraa! 110 yli nypyn, vasen laita! Oikee 3, miinus, pitkä, älä kivi lopussa! 110 yli nypyn, pitkä nyppy keskeltä! 20, vasen 1 yli nypyn! 50, vasen 3, miinus, älä tolppa liukas! 110 liukasta. Vasen 4 pimennossa. Heti oikee 4 oli nypyn. 110. Vasen 1 oli nypyn, älä pitkä. 50. Oikee 1 oli nypyn. 30 yli nypyn. Oikee 2 pidä. Heti vasen 4, älä tolppa kirraa. Pirun pitkä. Jatkuu, oikee 4 miinus pitkä. 40, nyppy oikee 5, liukas kirraa 6, pirun pitkä. Jatkuu vasen 7, aukee läpi ahtaan portin. 80, vasen 1 yli nypyn. 40, vasen 1 yli nypyn 10, vasen 2 kirraa. Jatkuu jarru, nyppy oikee 3, pidä älä. Heti vasen 4, miinus, älä penkka. Heti oikee 1, heti pitkä nyppy vasen 20, varo vasen 2, kirraa 3, älä penkka, ahdas pitkä! 20, jarru, nyppy vasen 5, älä penkka, hämää! Heti oikee 5, heti vasen 6, älä penkka, kirraa pitkä! Heti oikee 5, 40, sumppu, vasen 1, pitkä! Heti varo, nyppy oikee 3, jarru! Jatkuu vasen 6, aukee! Heti nyppy oikee 4, älä penkka! 20, nyppy vasen 3, älä penkka, pitkä! 10, jarru! Nyppy oikee 5, älä! Nyt nyppy oikee 5, älä! 4, perä! 100!
nyt tosin kaksi pitkä, 30. Oikee, yksi yli nypyn kirjaa, kolme yli nypyn, piru pitkä pidä. Heti oikee, yksi yli nypyn. Jatkuuko sen yksi? 10 oikee, kaksi yli nypyn. 110, vasen kaksi, kirjaa kolme, pirun pitkä. 10, jarru varo, nyt vasen viisi. Heti heti oikee viisi liahtaa sillan. Heti oikee neljä, jatku oikee viis. Heti vasen kaks. 50 vasen kuus. Jatku oikee kaks. Yli pitkä. Kirraa kolme, maali, kirraa. Heti heti nyppi vasen viis.